No hei vaan, mä olen joulusaunas parhaillas. Mä ajattelin, mun täytyy kertoa yksi asia teille nyt, kun mä muistan lapsuudesta, kun meillä oli semmoinen enkelikello, missä on ne kynttilät palaa ja sitten ne enkelit juoksee ympäri siinä tämmöinen. No, mä ajattelin, että mä ostan nyt semmoisen samanlaisen sit ja pistän sen sit pöydään, niin kesällä oli tuolla Sokoksella oli tarjouksessa kaikki joulutavarat -50%. Mä ajattelin, että mä ostan sen nyt puolen hinta. Sitten mä olin jo siinä kassajonossa, kun mä huomaan, että ei herra jestas, tämähän on kesäajas. Enhän mä tämmöstä nyt voi hyvän aika ottaa. No, sit se jäi siihen se homma. Sitten mä ajattelin, että mun täytyy odottaa nyt sit oikein tätä, että joulualla ne tulee myyntiin, niin mä menen tonne Ikeaan. Siellä voisi olla vähän niinku kiva hinta. Sitten mä menen sinne Ikeaan. Niin sit mä olen taas siinä kassajonossa, ja sit mä katsoin, että ei herra jumala, tämä on ruotsiajas. Kun mä en muistanut, että tämä Ikea on niin ruotsalainen kauppa. No enhän mä semmoista voi nousta. En mä tiedä, kuinka mun joulu olisi käynyt, kun jos ne enkelit juoksee ihan väärin ruotsiajas siinä ympäri tämmöt. Et en mä tiedä, mitä tästä joulusta nyt sit tulee ollenkaan, kun tämä meni nyt näin merkilliseksi. Mut niin, ei mun sit muuta kuin kun löyly lissä vaan. Heippa.